Irtä sun kesä. Näytä se seteli. Mennään. Ei. Kuoleeko se kohta? Ei. Hei nyt päästä kärsimyksestä. Haluatko, että mä tavasin tähän seteleen? Tää näin. Mistä toi sinne alle? Mennä. Tapat sen. Se on vittu ihan... Vittu. Otas noiden väliin. No. Ai nyt se on tollanen. No niin, tapas siinä vaan jotenkin tapas. Tapa jo. Oota mä. Missä kohtaa? It's business. It's business. Mitä tänne tuli joku tuolla? Business hours are closed, baby. Ei vittu, se on velos. Next thing you know, we're in the bathroom brushing our teeth. That's all part of No nyt se on foreplay. Ota. Then you go throw it out to the side. That's not part of it, but West side. Leikkaa siitä sille, että näkyy vaan we're in the bedroom. You're wearing that ugly old baggy t-shirt from that team building exercise you did for your old work. And it's never looked better on you. Team building exercise not tonight. Oh, you don't know what you're doing to me. I removed my jeans but trip over them because I still got my shoes on. And I turn it into a sexy dance. Ota parkut pois. Mä dikan katso kun sä duunat sitä bullii. Voit sä tulla fita mun albumiin. Mä dikan susta kun sä meet niin jumiin. Silloin mun sydän suli ja sä tulit joten laita vaan ne mimmit jemmaan. Pitempi ja parempi kuin iPhone femma. Et nyt kuluttaa sun läppäriin. Et nyt säkin voit rakastua räppäriin. Mut jos me ollaan ihan suoria, niin nattuna sun aset on muovia. Vittu, jätkö kuva video? Et jos on teidän tapa olla luovia, niin muistakaa, et ette oo kauan nuoria. Ja koska mä oon toisenlainen, niin sen takia mä olin se toinen nainen. Tänne kohta enää niin salainen. Tyypit hopesetä, et mut sä sait sen. Mut sä sait sen. Vaikka tuo sun meno aika vetelää ja et oo tietty entinen kenenkään. Mut aina kun sä puhut sitä etelää, sä saa mun levikset repeämään. Vaikka tuo sun meno aika vetelää ja et oo tietty entinen kenenkään. Mut aina kun sä puhut sitä etelää, sä saa mun levikset repeämään. Saa mun levikset repeämään. Saa mun levikset repeämään. Repeämään. Kestä niit morkkiksi tai pistää korkkis